Kyllä se siitä, kun tuutte pyörähtelemaan siellä tatsilattioon. Mikäs meillä tää? Ollaan me aina korkeammalla kuin te. Sinne tulee tungos, kun mulla on kaikki. Niin just se pöytä lähtee. Ykako. Poliisi. Älä ryppää, sinä perhana!
ryppäys. Mikä se on? Se on kännissä! Se on kakkaan. Kyllä säkin joskus. Thank you.
erikseen. Muistakaa, että meillä on aina tuo jääkiekkopeli tuolla. Ja purkkipostikin.